Alright, tässä nopea repäsy 3D:llä. Mitat ei varmaan pidä paikkaansa eikä paljon mukaan, mutta idea saa tästä ulos. Walkaroundi 25. Siinä on nykyinen pressu ja uusi pressu on tulossa. Nykyinen pressu on tämmönen. Siinä on valkoinen alaosa, sininen yläosa. Ja no tuulilasiin mä en nyt piirtänyt, mutta se jatkuu tää tuulilasiin ja näin. Tää punainen osa siinä on nyt. Ja mä olisin sitä mieltä, että tää punainen osa tästä nykyisestä heitetään mäkeen. Mä en välitä siitä, se katkaisee tota. Ja jatkettaisiin täältä taaksepäin. Siellä on jo tällaiset kaiteet siinä nykyisessä, joka tulee tuosta ohjaamosta vähän taaksepäin. Tällainen kaide, mihinkä nämä sitten kiinnittyy. Ja niihin jatkoksi oma ajatus olisi, että olisi tällainen lisäkaide. Ja mä oon valmis siihen, että tää on sit just pääkorkeudella. Mahdollisimman ylös tietenkin, mutta et pääsis kuitenkin tosta niinku lumpsahtaa pääkorkeudelta. Ja oma ajatus on, en tiedä miten niinku käy, mutta että olisi tämmöisen liukuputkella tai jollain vastaavalla. Että sitten kun tätä ei käytetä, niin sen voisi vetää niin kuin pieneksi ja sitten kääntää tonne. Ja kun tämäkin pressu on vedetty tänne, niin meillä on tässä vaan yksi paketti. Eli tämä katto tulisi ton verran niin kuin jatkoksi tähän. Ja me laitettaisiin siihen tulisi siis uusi katto, tämmönen. Näin. Ja me voitaisiin ajaa sille joko näin. Ja tää peittää sitten just sen verran takapenkistä, mitä peittää, että tässä on takapenkki. Ja sen jälkeen tähän tuotaisiin ikkunat. Näin paljon pelkkää ikkunaa. Ja tää osa on valkoinen täältä alhaalta tämän verran. Samalla jatkuu kuin alkuperäisessä. Että siinä jatkuu tuonne valkoinen linja, mikä menee tästä. Niin samalla ei olisi valkoinen tässä. Mutta mun mielestä niin kun takaikkuna voisi olla kokonaan lattiasta katsoa pelkkää ikkunaa. Olisi se aika hyvän näköinen. Mä en lähtisi tän laittaa valkoista. Ei sillä oikein mitään tarvettakaan. Se on nätti, että siellä on iso panoraama takaikkuna, mutta tää kylkilinja on vähän mälsä, jos se on niinku pelkkää tommonen iso akvaario. Se olisi kiva, että se jatkuisi nätisti niinku valkoisena. Ja nämä kuvastaa ihan selkeästi ovia. Ja oma ajatukseni ovista on, että ne on just niin kuin on. Ja olisi vetoketjut sillä lailla, että jos ja kun tämä esimerkiksi tullaan laiturissa sisään, niin kun vetoketjun avaa tältä puolelta pitkäksi ja tältä puolelta pitkäksi, niin saa sen oven siitä vaan niin kuin rullata. Periaatteessa samalla kuin boosterissa, niin saa sen vaan rullata tohon. Ja tässä on joku kumilenkki tai klemmaripilike, millä sen saa sitten rullattua. Ja sitten se olisi aika niinku toimiva. Samoin täällä olisi molemmin puolin ovi. Lähtisikö se heti tästä saumasta, tämän uuden saumasta, niin tässä olisi ovi. Ja kun sen kanssa avaa, niin sen saa rullattua tohon. Ja tää tulisi, että tää on tää veneen niin kuin ohjaamon levyinen. Tää. Ei tarvi olla tästä lähtee leviämään tänne reunaan, vaan se olisi tän levyinen. Ja kun me tullaan esimerkiksi satamaan, niin tosta on helppo tulla. Ja se, ketä laittaa veneen kiinni, niin laittaa veneen kiinni. Ja vähän tämmönen koupemainen. Kun takapenkki on tossa, niin joo, tän takaa. Sitten kävellään vähän maailmaa, mutta niin kuin tällä tapaa me säästetään se, että ei oo mun mielestä niin kuin tuu sitten sitä lisäkaidetta tonne. Ja sitten me voidaan, nämä olisi irrotettavia. Nämä sivut. Nämä voidaan irrottaa, me voidaan ajaa näin. Ja sitten tämä saatas rullattua veneeseen vielä. Tämä saatas siis
ensin niin kuin tämä liukuisi. Ensin tämä liukuu tänne, jonka jälkeen tämä kääntyy tähän. Ja tämä menee silloin ruttuun tän pauppakettiin. Tämmönen on oma ajatus veneestä.